Kiitos. Ei kus. Hyvää huomenta kultajätkät. Joillekin se voi olla aamu, mutta meille se on jo tietysti päivä tässä. Tapaamme mukaan. Aamu menee vähän puuhastellessa. Jatkamme siellä samaisessa montussa kaivuuta, tehdään läjää. Katsotaan nyt. Se on niinku päivän agenda, että kaivetaan eteenpäin. Kokeneempi valtionmies Artsi oli tuttuun tyyliin aamulla ennen sianpierua lähtenyt jo hommiin ja me nuorempi Katras sitten tietysti jäätiin tuutelullaa vielä sinne. Lähi etupeltoon oristaa Artsia ja viemään vähän viestiä sille tässä näin, niin käydään kattoo miten se hirmu on sillä pärjännyt. Helle varmaan tulee ja puskee, keli on kohillaan ja kumpu pilvee ja lämpötila nousee, että ainahan se tietysti erilaisia haasteita tuo helle, mutta anyways, nesteytys. Poro menee tuolla. Ei välttis näy, mutta eilen oli vasatus lähistöllä pööpöilemässä. Kyllä silläkin vähän kiinnosti tietää, että mitä nämä kultajätkät täällä puuhasteli. Ja oliko se joku tarina, että kullankaivat muuttuu poroiksi vai miten se oli? Monttu, mikä tuossa nyt tehdään, niin se on ihan... Vaikka sieltä nyt ei tulisi yhtään mitään. Sitten kuitenkin tulee meille arvokasta tietoa sitten niin kuin taas sulkea asioita pois se, että kun tuossa kuitenkin aina pohditaan sitten talvisaikaan näitä tulevia kaivuuta ja sitten teorioidaan ja kaikkea, että mistä tätä kultaa nyt sitten aikana on tullut ja näin, niin saadaan niin kuin joku vahvistus siihen. Tai jos sieltä tulee jotain, niin se taas sitten vahvistaa jotain muuta asiaa. Mutta tämä on tämmöistä ikuista tutkimusta siinä mielessä, että kun ollaan aivan uusilla paikoilla ja näistä ei oikein mitään niin kuin tietoa vielä ole, niin voisi sanoa, että on kullan arvoista tietoa, mitä me tässä nyt kerätään. Omia ollaan, ei saa ampua. Täällä se Artsi on työn touhussa. Ollut jo aamu varhaisesta. Mikäs täällä on tilanne? Yritin tätä saada ylös. Jaa. Sen verran jos kiviästä alkaa työntämään tuolta. Joo. Ja katsoppa tuolla päässä. Tuolla päässä. Tää vaihtaa vissiin tuohon kiveen. Jaa. Ei, se ruppaa koivu tulee nurin. No perkele, siinä on momenttia. Oo. Joo, se ruppaa... Katsoppa tuonne ylemmäs tuohon kiveen vielä. Niin jo. Saa sinne ympärillä. No se semmonen... Pikkusen nousee, mutta ei tuonne kiviä vielä saa. Joo. No se sellainen möhkylä, se on tuo painava pää vielä tuolla perällä. Niinhän se on. No tarkoittaa, että mä sen ylös ja sitten kivet tuonne alle. Joo. Ja se aina nousi sitten. Ei se haittaa sitten vaikka se kaahtuisi. Niin. Sinne jäisi kuitenkin tilat sitten. Niin saisi tuosta sitten yrittää tuonne. Joo. No. Semmoinen mulla on tarkoitus. No niin, ei pöllömpiä. Ei, en tiedä. Joutuu varmaan vaihtamaan tuolla. Niin se voi olla, että... Ei se tässä, kun ei... Se pitäisi sen verran saada kiviä tuonne alle. Joo, se hellittäisi sitten, tai tulisi vähän Kovasti. No, myöpä ruvetaan ihmettelemään. Jaa. Joo, tuossa kun saadaan tuo rautakurun puolella oleva monttu valmiiksi, niin sitten olisi tarkoitus tulla tähän jatkaa. We shall see. Mä siinä aamulla aamupalaa söin siinä ikkunan takana ja semmonen pöräys kuului sieltä pitkä pieru sieltä sisältä. Minun piti siirtyä sitä se tuolin sivulle, mutta kohta lentää tuo ikkuna sieltä ulos. Noin paineilla tulee. Joo, se on tuo Vänskän poika on roplotellut aika lahjakkaasti siinä aamullakin. Se laittoi semmosen
Pierun kanssa sitten kun olit lähtenyt, että sen olisi pystynyt sekuntikellolla ottaa ajaa, että Joo, se oli pitkä, minä kuuntelin, että kohta lentää tuo ikkuna. joo, tulee varren kanssa sieltä. Joo. Naamalle tulee. Joo, me johonkin 9 aikaa minä nousin ja Joo. rupesin mukaan, että tein meille aamupalat siinä, niin sitten se möyräs mahasta ja Jannelle sanoi, että nyt pitää päättää, että sammutaanko lieden ja vai tuuko kahvia keittää. Joo. No kai minä tuun keittämään. Joo, joo. Lähdin käymään sitten hotellin helpotuksessa. Joo, kyllä. Kauhea lintuparvi tuossa menee, en tunnista mitään lintuja, nämä nyt oikein on vähän huono tossa. Harmi, että näitä ei saa oikein tuohon tälle kameralle näkymään, kun on vähän littana tämä meidän linssi siinä mielessä. Täällä olisi paljon semmosia eläimiä, joita olisi kiva saada tuota vilmille, mutta kun pitäisi olla silleen niinku puolen metrin päässä sitten kuvaamassa ja se on aika mahdotonta. No ei se tuosta vielä tuota meidän hienoa patoa ole purkanut. Koitetaan tuota pintarapaa vielä tuosta lapioja ennen kuin aukastaan tuo. Pääsee sit silleen nätisti tyhjää tuota monttua. Mä vähän luulen, että me joudutaan pikkusen tätä vielä avartaan niinku tuonne. Niin mahutaan puuhastelemaan, jos siinä tuleekin joku jättikivi, niin ei lopu sit tilaa kesken, kun tuossa nyt ei oikein mahu puuhastelee kuin yksi ukko kerrallaan tällä hetkellä. Niin. Täällähän kuuluu työääni. Joo, renkiä ei taas näy missään. No kävin tässä vähän moristelemaan naapureita. Naapurussuhteet. Ne on kuitenkin tärkeä. Justiinsa. Sitten oli yhden sarvipään kanssa tuossa tuijotuskili. Ai. Se ei meinannut väistää Emil. Onko sulla viinapiruja? Siltäkö se kuulostaa? No kun puhut sarvipäästä. Niin. No nyt kun sanoit, niin poroksi minä sen eka laitoin, mutta saattaa se olla joku muukin. Eikö olla hakkee hanska? Eikö sanottu, voi että se on kyllä aattelee kaikkia. No kyllä. Kyllä täällä on rengin niin hyvä olla, kun isäntä tuo hanskat ja kaikki. Kahvikko olisi vielä keitetty. No ilman muuta me keitän kahvit. Näin kulutaan aikaa, lahjoidessani montuu. Jossa sorani loppuu. Liejun paskaa vain, lapioin kunnes näädyn. Nälkään tai janoonkin. Eikä mua autta kukaan, enkä mua auta kukaan. Nääntymysten perjantai. Ja nääntymysten lauantai. Ja suonen veto sunnuntai. Siinä kultaa nyt rahatti muuttuu. Rapakalja mahasta puutuu. Tuoli huutaa hoosian. Ja minä kippaan Morgania. Eikö se niin vittu lähde? Alkaa olla taas vähän matkaa menty tuossa alaspäin. Semmoista ihan ok soraa sieltä tulee. Mutta vaikea vielä mitään ihmeempää sanoa, että ei tää varmaan tuossa kohta kokeilla tuota kiveä mikä tuossa on, niin saa pois. Ja jos se sieltä nousisi pois, niin voisi ottaa näytteen ja sitten ihmetellä taas mitä. Meillähän on tässä nyt 2 merkkiä että
Nythän meillä ei noita kumppareitakaan ja muutenkaan näitä työkaluja ei vittu tuohon pinoota, niin ajateltiin, että kun hoksattiin semmonen juttu, että mehän ollaan täällä mettässä, niin täällä on aika paljon näitä oksia, niin niistähän voi tehdä tommosia tikkuja ja niillä merkata näin yllä. Ei yhtään niinku pöllömin päätelty homma, että viimeksi rahdattiin saatana kaikkia niinku nykykulutuskunnan rompetta noihin pinoihin, mutta tää toimii oikein hyvin, että kunhan vaan ei mene kepit sekas. Joo, tuossa meillä kirjanpito käynyt. En tiedä miten se toimii tuossa tilityksissä sitten, eikö? No, kuitenkin. Mistä se renginpino on? Se on vielä aloittamatta, kun se on Yllättykö? Siis ne sitten kun tuohon tulee ne 5 tikkua, niin sitten aloitetaan renginpinoa ja ne tikut on sitten jotain ehkä Niin jo. tuon kokoisia. Joo. Vouti käy siinäkin osassa, että se on jännä, ne raipaiskut selässä ja pikkutikut niin motivoi. Joo, sen takiahan sä oot täällä. Kyllä. Kukapa sitä nyt ei lomaa vietä täällä. Hyvin toimii vittu, kun ensimmäisen keikan jälkeen vittu joo ihan tilin päätös kukaan. Miksi nämä ei nyt taseetteita? Niin. Tähänkin tarvis varmaan joku apukäy. Semmosen laskutaitoisen ihmisen. Niin, semmonen joka vaan seisoo ja pitelee, laskee sormilla, että niin. Vaan. Ja eihän se tietenkään haittaisi, jos sillä olisi vaikka sillä on niinku muodollisesti pätevä siihenkin hommaan ja vaikka jossain pikkupikineissä tässä. No se. Kyllähän siinä silmälle pääsi. Tulisiko tuosta kaivuusta yhtään mitään? Mä kaivasin kahta kauan. Aha. Sehän on ihan selvä. Tämä monttu on se kalliossa asti. Jaa, no sitten mulla on ollut koko ajan ihan väärät vaatteet. Niin, ei perkele. Et rupea riisumaan kyllä saatana. Ihan väärissä tamineissa ollut tässä koko ajan. Niin. Kakti. Tämä on tos vissiin se. On se. Otan tuon alligaattorin tuolta. Joo. Nähdään vähän mitä pohjalla on. Tai onhan me nähty mitä pohjalla on. Joo. Näkee tää pumppu. Joo. Siellä lähtee. Joo, siellä on niinku kivi. Tuolta tulee aika iso mökkylä näin. Ja tuolta olisi varmaan, tää on pystyssä kyllä tämä, osittain tämän takaa. Ei kyllä lähde sitten, tekää tuo vaan tuo nurkka. Tämä. Joo, no se voi auttaa. Siinä on mun mielestä semmonen, tuo muistaakseni putos tosta saman tien. Pitäisikö mä nostaa nyt siihen reunaan? Tämä pumppu. Mahtuis tästä niinkö operoimaan? Aina perkele. Ihan niin. Et sinä turhaa on niinkö masterilla. On saman näköinen kuin sillä ulkohuussa. Niin ja yhtä juokseva. Kyllä siinä kuivikekin tietää miksi se on homma. Joo. Oppii pahalta. Niin joo. Monttujemme kuiskintaa. Tyhjien ämpärien poikintaa. Meillä se vapaus montussa on. Ovittaa suuremmankin virkamieskoneiston. Da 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 da. Koitetaan nyt vähän äpöstellä tässä. Äpöstellä tässä ja. Pidetään pientä breikkiä sitten. Mitähän tuo kello nyt taas mahtuu?
olisiko se 3. Joo, varttia yli. Niin syvään tässä ja katsotaan tuo koevaskuu juttu. Mitä se sanoo, kun siinä tuli vähän erilaista maata, se oli semmoista vähän normaalista poikkeavaa, niin katsotaan mitä siinä on, että jos siellä meneekin semmonen eri sorajuonne, jossa sitä kultaa on, niin sitten tietää vähän niin ottaa suuntia sitten, tai mitä sieltä kannattaa katsella pohjasta, mutta syvään tämän näköistä tavaraa, kylmä vesi sekaan ja saa vähän sitten kaloreita. Mikästä mä olin tämä valmistaja? Onko tää reaali? Joku semmonen, että reaalilaiset, jos siellä on väkeä, jotka on töissä siellä, niin ottakaa kontaktia. Voitais syödä näitä varmaan vähän enemmänkin. Tässä on 500 kilokaloria. Sehän on tämmöiselle urheilijaropalle, niin sehän on oikein niinkö tervetullutta. Niin. Nyt voidaanko me arvostella näitä, kun en ole meille sponssannut. Niin. Eikä nyt voihan nyt muille arvostella. Niin, ja muille ihmisille, jotka niinku tämmöistä luonnossa oloa harrastelee, niin vinkkinä. No joo, tämä minun annos oli tämmönen aika basic. Mitä tää oli? Tää oli... Se oli joku myslihässäkkä. Myslihässäkkä. Joo. Ihan mukava suutuntuma. Vähän semmoista narskuvaakin tuossa seassa ja muuta. Ja menee kyllä ihan veden kanssa kylmiltään. Ja... Tää ainoa ehkä miinus, että aika makeaa. On niinku omaan makuun silleen, että... Ätläkän puoleinen. Niin, mutta kyllä se niinku... Menee alas, ettei se siitä ole, mutta ei ole ehkä tottunut noin makeita juttuja syömään sitten. Mutta se, että mitä itsekin tuossa äsken sanoit, kun ei vielä vilmi pyörinyt, niin se varmaan tekee tuolle vattalle ihan no joo. Kuituja. Koska niitä meillä täällä nyt ei varmaan niinku ihan solokenaa kuitenkaan mussuteta. Ainakaan niinku kiinteässä muodossa. Niin. Nestemäisenä sitä sitten on mennyt. Joo, no mulla oli vastapainona sitten, heitin ton pussin tonne maahan eikä ole kenkiä, niin en vitti lähteä hakemaan, mutta se oli granola-versio tosta. Ihan samanlainen pussi ja joku uutuustarha siinä minun mielestä oli. Ihan jeppis jee, makia oli, auringonkukan siemeniä ja pähkinöitä ja sokerloita siinä oli että vähän samoja asioita komppaan kuin J. Vänskä tuossa vieressä, että joo. Makian puoleinen, mutta asia saa ajaa varmasti. Niin jo. Sillä siinä olikin ohjeessa, että pitää syödä nokkimalla. Niin joo, aivan. Sitäkö? Sä oot näitä kielimiehiä kuitenkin. Niin joo, se oli englanniksi niin. Siinä. Että... Eihän tämmönen tavan Tollo Heinolasta ymmärrä kielien päälle mitään. Mutta joo, näihin kuviin, näihin tunnelmiin ja varmaan sitten seuraavaksi jossain kohtaa testivaskausta ja Mars Montulle siirrytään sitten. No se ämpäri antoi yhden hengettömän. Ja pari semmoista ihan hyvän näköistä, tai no hyviä, mutta todella tummaa granaattia siinä. Joo, alaspäin on päästävä, että merkkejä on, mutta esimerkiksi sitä rautaa, niin kuin näin Tollonenkin ajattelee, että pitäisi olla enemmän. Tämä meille kertoo. Taas raidua. Niin. Hienosti niin kuin tuommoista raitaa. Mm. Tuosta ollaan lähetty ja se tulee jo tuohon asti. Parimetrinen kaivaja ja... No se on semmonen 180 käteen. Niin. Ja siellä on nyt pohjalla tommonen ihan jonkunmoinen mötikkä meitä vastassa. Toive olisi tietenkin, että jos tuo möllöttäisi jo tuossa pohjakallion päällä vähän, niin se olisi aika jees. Joo. Meillä vaan tulee haaste nostaa tämä täältä pois nyt, kun suunta on ainoastaan tuo, mutta tuossa on niin kauheat portaat nyt, että tässä jotenkin loiventattu. Mutta kun tuossa nurkassa sitten, kun on kans melkoinen knölli oottamassa, että en tiedä pitääkö mä tuota jättikiveä tuossa nyt seuraavaksi yrittää
Saisi liinat tuolta ympäri sille, että se kellahtaisi pystyyn ja pyörähtäisi tuonne ja saataisiin tilaa. Saldoa on tullut jännitettävää maa-aineesta, niin täällä on 2 kaljatörppöä, 1 vissytörppö ja 2 tikkua. Onko nyt kuutio? Meillä on kuutio nyt läjässä. No se tuo monsterikivi nyt tuosta taljattiin ja otetaan tuossa vielä tämä illan viimeiset samplet tuolta pohjasta. Ja kuution läjä siinä nyt on tosiaan ja joo. Mä otetaan tuosta vielä koevaskooli. Tuo 1 ämpäri ja sitten jos sitten nyt jotain mainittavaa on, niin teen sitten vielä pätkän, mutta jos ei mitään uutta auringon alla, niin tämä tällä erää ja jos Ohi Lappi. joo, alkaa mennä jo tarkkuus. Sumineen silmissä. 2 hours later. Sieltä se helvetin perkele tulee nyt. Mitähän tärkeitä asiaa sillä nyt on? Saatana 100 päämies. Se on itse tuottaja. Tuottaja, kanava omista. No. Joo, muista. Omena. Omenasiideri. Siis toisin. Nyt tulee heti teini jutut mieleen. Linda. Oliko se Frederikki, mikä se laulasikin? Minkä? Lindasta. En minä tiedä suomalaista. En mä tiedä kyllä ulkomaisiakaan. En tiedä laulusta mitään. Tulipas heti Millennium maku. Sellainen vuosituhannen vaihteeseen palasi. Mut siis ei se ole aivan karmea makuun, että Yllättävän laitti. niin, siis tavallaan. semmonen niinku Joo. minäkään, joka en oikein siidereitten perään oo sinällään, niin ihan ok. Rakastuit Linda. No niin. Joo. Se oli mitä mä äsken mietin justiinsa. Joo, on se erinäköinen ollut joskus kuin nykyään. Onko sitä jokainen ollut vähän erinäköinen joskus? On. Olutta ja siinä on... Me luulen, että kun siellä sanoit, että hillami, että se on niinku... On siinä hillakin. Ai se on maustanut hillalla. Okay. Joo, siis se on semmonen vehnä olut, niin se on kyllä todella... Tulee meille vähän... Linda siinä. Eikä kun joo, semmoista maistaa semmoista australialaista olutta, niin vähän sama maku. Joo, kyllähän tämä olutta on. Suosittelemme kalan porkkana ja toisen tuopin kanssa. Mitä tää tarkoittaa? Suosittelemme kalan porkkanan tuopista varmaan. Lindassahan on taas sitten, Ja että 4-8 asteisena. suosittelemme kitaran, nuotin, heiluvan äijän ja lämpötilan kanssa. Joo. Niin eli siis pitää soittaa kitaraa ja mitä se Joo. pitää sittenhän tuli ja meidän... sitten sekoilla ja Niin. kysyä viileänä. Siitä se eilinen ilta sitten lähti. No niin joo. Mutta meillä on nyt kuitenkin kämppäimään tänne tullut kuitenkin. Omenainen nostalgiapommi 1909-luvun hengessä. No mehän ollaan Ysärin pentuja kaikki. Niin siis Linda on saapunut. Joo. Niin. Että kyllä se niin kaikissa rekrytointihommissa on tosi tärkeää, että panostaa siihen, niin siihen hakemuspuoleen ja tuo esille, että minkälaista haetaan henkilöä mihinkin vakanssiin. Ja ollaan ihan selvästi onnistuttu tässä hommassa, että meillä on nyt muodollisesti pätevä kämppäimäntä, joka osaa soittaa viulua. Joo. Ja se valvoo aika hyvin nämä meidän hommat tässä. on. Ja tää on pelkkää plussaa tää, että ei ole mikään essu päällä, vaan tiukat lateksit. Joo.
Ja illaksi olimme sitten Janssonin kanssa keksineet hieman yllätyksen ukille. No niin, mitä nyt tapahtuu? Ja nyt pitäisi tehdä esiintymisasua ala uki. Ja ensimmäisenä pitäisi mitottaa ex-kiekkoilijan reiden vahvuus tohon plastic packiin. Vedämme sen tosta. Ja kätteen. Niin. Vedemme käteen. Ja toinen samanlainen palttiarallaa tosta. Alright. Los satsumus, Lady Manhattan. Onhan ne ihan housun näköistä. Siinä se sinunkin tulevaisuus on sitten. Niin. Täällä tehdään taas elokuva. Ei elokuva, kun nyt tehdään vaan... En minä tiedä vittu mitä täällä tehdään. Kohta näet saatan. Kohtausta täällä tehdään. Lyön sinut paskamakin vartijaksi. Olimme siinä kultajätkien kesken pohtineet, että kyllä Uki on jo sen verran kunnostautunut näissä hommissa, että jonkinnäköistä palkintoa hänen pitäisi töistään saada. No niin, katsotaan miten räätälillä on mitoitukset osunut kohdille. Oikein hyvin meni ainakin. Ja taustalla toinen mestari. Oh. Joo, tää on... Oi vittu röpö. Oho, meillä tuo sininen tuolla. Tää kyllä jotakin niin häihintynyt. Tää on Normikiekka naruskalla. Oi vitsi, vyöku olisi vielä ollut tiedätkö semmoinen liina. Olimme sitten Janssonin kanssa keksineet juone, että väitetään Ukille, että kuvataan taas yksi shamaani-episodi ja siihen sellainen kohtaus, missä hänet lyödään paskamakin vartijaksi. Tässä näemme heidän harjoittelua ja tosiaan Uki luuli koko ajan, että tällainen oli kyseessä, mutta se ei ihan pitänyt paikkaansa. Polvistuu. Ota nesteeni. Haista maa. Sinulla on tärkeä tehtävä. Tuhkaa ja maata sinä olet tekevä. Lyön sinut paskamakin vartijaksi. Sinulla on tärkeä tehtävä. Poistu. Mene tekemään se, mikä sinulle on annettu. Tässä kohtaa sitten väitimme Ukille, että tämä viimeinen kohtaus meni huonosti, että otetaanpa vielä kerran. Valmista. Jees. Käy. Lyön sinut, Uki, kultataskuksi, täysi valtaiseksi kultajätkät jäseneksi. Nouse! Kiitos. Ei vittu, te kuseili. Ei saatana. Mä ajattelin, että aika makea juttu. No kiitti hei hirveästi. Samulle. No kiitos. Iso juttu. Joo, mä ajattelin, että mikä koko homma. Hyvin te veditte tuohon loppuun asti, että tehdään vielä ja tehdään. Ei jumala. Käykö tuo vielä? Ei no millä uusimman kultajätkän, niin kyllä, joo oikein meni. Joo. Mielipiteet on. No ei hitto. Upeet on fiilikset. Kyllä vetää niin hiljaiseksi, että kaiken maailman titteleitä ja tatteleita se on ollut, mutta tää oikeesti lämmittää. Siis oikeesti tää niinku porukka ja jos ajattelee sitä kaarta, miten tähän pisteeseen on tullut, niin tää aikajana on aika lyhkäinen ja
Arvostan kovasti nimitystä ja jokaista joka tän mulle antoi, niin wow. Joo, mutta toisaalta kovin monta ei pistetty noin kauhean kovaa penkkiin. Että... Joo, tää oli jumalauta, tää oli kyllä niinku hyvin. Vittu, että niinku Janne salamyhkästi, että kun Samuli tulee, niin kuvataan. Sitten mä että kuvataan nyt vittu taas ihan mitä kuvataan. Ja... en tiennyt asiasta mitään. Niin mä että no eikä taas sen parempaa tai pahempaa kuin mitä aikaisemmin. Ja... Ei muuta kuin reissuun mukaan ja tättärää. Mutta oli kyllä nätti juttu. Kyllä harvoin niin on näin vietävissä, mutta nyt vietiin vitun Lapin jätettä. No miten se kun tuommoinen naama on? Luottasitko tuon näköistä? Joo, luotanko saatana Neuvostoliittoon. No joo, mutta tähän ehkä kommenttina niin kuin varmaankin se kuvaa tätä meidän yhteisöä siinä mielessä, että jossain vaiheessa jokaisesta meistä tulee kultajätkä täysverinen. Ja Juholla on ollut pitkä matka tässä kuitenkin. Siinä mielessä, että ei se nyt enää mikään keltanokka näissä hommissa. Niin kyllä mä luulen, että tästä niinku vielä kaivellaan kaikkea hyvää tulevaisuuteen. Ja joo. On niinku hieno saa ihan täysverinen jäsen tähän hommaan. Niin. Joo. Upea fiilis. Jumala. Numero 5. Joo. Ei oo. Kyllä niinkö harvoin näin hienoa kööriin pääsee niinkö jäseneksi ja vielä täysverisenä. Niin Tämä on. Hall of Fame. Kyllä. Toivotaan nyt sitten, että saadaan täällä sitten nimetä lisää väkeä sitten näihin puuhin matkaa. Että vaatimusaste nousee koko ajan. se on nimenomaan sitä, että se on hyvinkin uniikkia asiaa. Mutta se toki kultataskun kohdalla nyt on varmaan niinku eniten tässä panostettu tähän nimeämisasiaan, että en tiedä miten jatkossa on paukkuja nyt tähän niinku. Saattaa tulla yllätyksenä. Että se on niinku. Joo. Mutta aina jokainen hetki tulee olemaan aina niinku sellainen hetki, jonka muistaa ihan varmasti. Joo, kyllä, nimenomaan. No minä sanoin, että nyt kun on kultajätkäksi nimitetty, niin sulla pitää niin tietää se, että nyt pitää kunnioittaa niin maata, vettä, ilmaa ja kaikkia näitä. Et saa esimerkiksi veteen, että saa paskan ehkä kussa tulee yläjuoksulla, tietää se, että siellä on alajuoksulla kaverit. Touhuamassa. Niin, joo, sitä et saa tehdä. Ja sitten se ilmasta kaamilla, että joo, et sitten piereskele. Otako niitä ekopierroja? Joo, katalysaattorin kautta. Niin, Mustat housut jalkaan. Housut jalkaan. Sitten näitä eläimiä pitää kans kunnioittaa. Lukuottamatta kyykärmeksiä ja noita korppeja. Okei. Joo. Hyviä tarkennuksia. Niin. Sitten kun niin korpit on semmoisia vihollisia, niin sinun pitää ne munat suojata jollakin lastikilla tai millä nyt suojaakin. Se toimii korppia vastaan sekä tätä salakavalaa hyppykuppaa. Kyllä. Juuri näin. Joo, en muista, että mitä mulla muuta oli siinä mielessä. No, kiitoksia näistä viisauksista. Näitä pitää vaalia ja kunnioittaa ehdottomasti, että pärjää elämässä. Joo. Joo. Oho. Semmoinen puhe. Kiitos. Olepa hyvä. Ei voi taputtaa kätään. Joo. Äitimaa sanoi, että tässä ette kaiva.